meillähän tuossa Kamarossa, niin sieltä tippasee jostakin tästä, että housut kastuu ja nyt niin satoo vettä. Märkänä. Eli tässä on Elmerin Cadillac. Tosi hieno avoauto. Aivan mahtava. Tämmönen on raittiusseurankin haahveena. Täältä löytyy. Siinähän on semmonen oranssi. Ai siinä on? Minusta siinä on semmonen, joo. Tämmönen hieno Pontiakki. Onko siinä valoa? Se Kuutiakhan palaa paikoissa. Aina saa pihan. No niin, selvä homma. Joo. Niin tiedät, että se on 5-3. Sitten löytyy tämmöstä. Välillä sihteeri homma. Oi et. Tässä olisi kans porukalle tilaa. Tässä olisi kuule mahtus teilläkin koko familia. Tätähän äkkiä 8-9 reilusti mennä. Aivan niin. Kurkkaammeko mennä toisen puolen autot, kun ei tässä ole nyt niin paljon ihmisiä. Niin täällähän on kyllä. Siinä on se meään impsukka. Oliko tämä niinku sussun tämmönen haave? Oli, tämä on vähän semmonen, että mä saisin kaikki minun lapsenlapset kyytiin. Joo, lapsenlapset mahtuisi tähän. Mutta vielä paremmin ne olisi mahtunut kyllä tuohon äskeis. Täällä on sitten avoimpala. Hieno. Ja sitten tuolla on se Ford. Se oli Katja ja Sussun suosikki, tuo Ford, jolla on tuo vaunu perässä. Se on tosi hieno. Sitten matka jatkuu. Täällähän on dartti. Ja sanoisinko, että harvinaisen siisti. Yleensä on aika semmosia klohmuraisia. Ja täällä taas melko hulppeaa avoautoa. Balloon. Ilmapalloja täällä. Takapenkilläkin ilmapalloja niin kuin tavan mukaan. Hienoja on, hienoja on. Ja sitten toinen toistaan hienompaa avoautoa. Oldsmobile. Ja Plymontti. Ja sieltä sitten Camaro. Vähän vanhempi kuin Kimilä. Puikki. Komea se on tämäkin. Vähän vanhempi sussu kuin teään. Joo. Sitten täällä on tämmönen hieno Corvette. Sitten on Bellairia. Tämä on kans. Tämä palkittiin Aavasaksella cruisingilla hyvästä yrityksestä. Me ajattelimme, että ottaako se tuomioistuin ja nokkiinko me hyvästä yrityksestä sitä palkittimme, mutta ei kuulemma. Oli hyvä palkinto. Siitä oli mikä metään estimme siellä meään. Joo.
täällä on kalustoa. Siellä on motskareita ja yksi hot rod. Eikös tämä ole hot rod sussu? Oi, täällä on pappiska. Tämmösenkin me haluaisimme, eikö vain? Ja moottoripyöriä. Ihana tuommoinen laatikko. Tässä on hot rotti. Tuo se rottava. No tuommoinen me tarvittaisiin raittiusseuralle lauluautoksi. Jos joku tietää, niin voi laittaa. Voipi laittaa vinkkiä. tulee. Mahdollisimman monelle hengelle ja värillä ei ole väliä, siitä tulee matta musta. Ja täällähän on tarjoilujakin tietenkin. Niin kuin tavan mukaan siellä palkinnot pöydällä odottaa. Ja avoautoja oli paljon täällä tänä päivänä. Vähän erilainen vetuu. Ja tässä on sitten kans. Tässä on kyllä kommeutta ja näkö. Tämä on kyllä tyylikäs. Tämä on aivan käsittämättömän hieno. Ja pari Fordia. Molemmat on Fordia. Joo, nämä on hienoja. Oi, tuoksua en mä saa teille tänne, mutta Niin rakastan. tämä tuoksuu hyvälle tämä auto. Pontiac Bonneville on tässä. Sitten on vähän Impalaa täällä, Supersporttia ja lisää. Paloita on aika paljon. No Lincolni. Aika makea Lincoln. tämäkin. On. Mutta tässähän se olisi sussu teille semmonen perheauto. Tässä olisi teille perheauto. Mahtuisi heti kerralla vähän enäämpi sakia. Mitäs hienoa täällä oli? Täällä oli joku bänditarrat. Hienoa, mutta tässähän teille olisi tämmönen paketti, missä olisi heti vähän enäämpi penkkiä. Mahtuisi koko seurakunta. Pari tyypiläistä. Joo. Käymäpä kiertämässä nuo toisen puolen. No meidän miehethän on tietenkin taas häipynyt johonkin, se on hyvin tavallista. Kimi näkyy tuolla olevan mäen auto. Emmeköhän me löyä ne täältä, ei ne vissiin aivan hukkaan saakka. Oli tuolla toisen auton vielä. Tässä Dodge rumpsuttelee mukavasti. Volvoa sieltä vähän. Harrikkaa. Pontiakki, Transami. Vierasta yövyötä. Se on vähän liian uusia. Mehän makkuu vai mitä? Ja vähän pörssille. Ja pörsille. Vähän makkuu ja vähän pörssille. Makkuu ja pörsille. Volvo Duetti. Siinäkin on pikkusen kolhaantunutta taunusta. On. Vähän jollakin kynsillä. Vähän alkoista. taneeksi on Niin. ottanut klommoa, mutta me tykkäämme tuommoista klommoautoista. Tässä itsekään olen enää niin kauan silleen. Joo, klommoautot on minun ja Sussun sydäntä lähellä. Joo, ja kaikki ruosteiset. Joo. Vähän vanhakottavaa. Ruosteiset ja pikkusen pinta ottanut osumaan, niin ne on meidän niinkö... Pupiruus. Joo, pupiruusut, ne on niinkö semmosia. Katoo Sussu mikä Wortsoni. Katoo mikä pikkuvuorti.
söpön väriin. Söpö. No täällä on Kimi ja Sussun auto sitten. Täällä se hakee sain. Ja tässäpä se oli kaluste-esittely sitten tällä kertaa. Tämmöiset vehkeet täällä oli. Ja tosiaan Rovaniemellä ollaan käyty tänä vuonna jo aika monessa Ruisingissa. Ollaan oltu Rovaniemellä ja nyt tietenkin täällä sitten viime viikonloppuna Mataringissa. Ja sitten tietenkin se meidän oma Ruisinki aina viikko ennen juhannusta siellä on ollut. Ja että tässä se kesä vierähtää. Vai mitä, Sussu? Tässä se meidän kesä vierähtää, kun me näitä... Kyllä me sitten vietämään Kamaron kanssa tämän 50. Meillä on kummallakin 50. Jaa, teillä on 50. 100-vuotisjuhlat. No niin, Kamarolla ja Sussulla on 50, eli 100-vuotisjuhla. Näin se on. Fästi. Mutta tämmöiset kuulumiset Rovaniemellä.